kohta, mutta pitäisi itse asiassa loppua Esakki vastaan trukkipeliäkin, katsotaan, että... Katsotaan, mitä siellä on tapahtunut. Ja varmaan nähdään kuitenkin Haarang tota noin, Pauli tässä. Ainakin luultavasti. Mainella mennään suoraan. Vaihdetaan puolet. Secret puolen vaihto tekki. Nyt säädetään menemään. Juu, tää, mä tiedän tän teki. Surullisesti. Kävikö vähän tekille vähän kävi, niinku häviö? Kävi vähän. Okei. Okay. No, mutta näyttää siltä kuitenkin, että Mankka on saanut ykköspuolensa. Kyllä. Eli nyt ei voi, nyt ei voi käyttää tekoa siitä. musta tuntuu, että Esakki taas voittaa just trukki. Siltäkö näyttää? Siitä se vähän näytti, että trukki vähän puisteli päätänsä siihen malliin. Kyllä joo, kyllä se jälkeen... siltä vähän näyttää. Kehon kieli vähän, joo, kyllä se näyttää siltä. Kyllä. Tämän pelin jälkeen on Entoma vastaan ilmi. Näette sitä right. Suomen toppipelaajia kautta aikoja. Kyllä. Tässä on muuten tässä turnauksessa aika tolleen niinku hyvä suora tolleen vuosien saatosta. Old Man Boominkin vissiin joskus ollut Tekken vitosen aikaan paras ja... Kyllä. Noin, niin... Ja mä en ole varma itse asiassa, oliko Boomin Suomen ensimmäinen sponsoroitu pelaaja. Tämmöstä legendaa mä oon kuullut. Okei, siirrytään peliin. Mankka, Lolgaara. Nyt sattuu kenttä myös molemmilta puolilta. Sitten ja speed. Gaara ottaa suoraan valuit siitä, mutta ei saa jatketta komboksi. Oudosti maha. Ja FF4 osuu. Mankka näytä deathfistiä. Deathfistit on dinaittu. Hyvä puni. Sieltä mitä tapahtuu? Pamseille rikki ja sitten... Joo, oh, se tuppi plussa freimit. Hyvä grabi. CH-grabit. Todella vaikee. Wing ei oo koskaan ollut paras kuuluu sieltä. No, tämmöstä myyttiä mä oon joskus kuullut. Ja, en voi vahvistaa. Uudesta netfisetto. Ja otetaan sieltä hyvin oki catch. Ja okei. Okay. Mankka näyttää miehekkäältä. Otti ensimmäisen rundin aika nappia painavalla tavalla. Kuitenkin Lolgaara lähtee. Ei, hyvä interrupti. Ei saa floatti-kompoa kuitenkaan. Flamingo pressure. Flamingo... Ei! Miten tuo krussas? Siis toi on hai. Se pystyy vaan vetelemään ali. Brutaalia, mutta saa kuitenkin floor breakin siitä. Ja ei oo seinälle. Ei oo enää. Oi! Korea! Onko tää se? Oi mikä viffuni. B3. Ei saa breakattu. Mitä okiin? Ei oo paskis nyt breakkaamassa gräbejä tällä hetkellä Paulilla. F4 viimeisen mikrofin mennään. Hyvin blokattu viimeinen. Mitä tapahtuu? Ei saa heittoo. Ai. Totahan ei saa low parrattua tota hyppyhommaa, että... Mitä että se on vaan pakko blokata. Kyllä. Ai. Lolgaara special tehdä ison liikon, mutta dropata combo. En mä tiedä onko se Lolgaara special, mutta... Okei, hyvä puni B1-2. Katsotaan... Backlash osuu, saadaanko jatko saada FF4, nyt sattuu. Ja lujaa. Nyt ollaan seinään vastaan. Lolgaara todellakin tietää seinälämät kombonsa. Ja setupit seinällä. Se on Lolgaara mun mielestä yksi suuria vahvuuksia. Kyllä. Hyvä B... Miehin! Oi! Miehinen! Nyt lyvää selkä! Neutraalissa B1-2 selkeä deathfisti. Mitä seuraavaksi? Ei ihan niin miehinen blokkiin kuitenkin. Okei. Okay. Lolgaara ottaa splattiin, saa konvertata taas jatkokombon. Mitä tapahtuu okiin? Joo, neutraal hoppari! Miehikäs ratkaisu. Grabi, ei breikki, viimeinen mixappi. Mitä tapahtuu? Ja... DF4 taisi olla... Se on tainnut Lolgaara käyttää kaikki heittobreikkisen konnaa vasta. Ei siis... Chatissa ei ole oikeeta asioita. Kummatkaan ei breikkaa tällä hetkellä. Mikä armoluvin likainen mies. Punissa hienosti tunnistettu puni. Hyvä evasion. Hyvä breikki. Sieltä se breikattiin, vihdoin. Vippuni ei ihan riittänyt. Hyvä ajatus kuitenkin. Backlash! Nyt mennään seinälle. Nyt sattuu lujaa. Katsotaan mitä. Sinisiä! Demon! Tuleeko vielä? Mitä vai? Evasion! Plussa freimit olisi voinut stepata! Ei mä en ole puulana! Ja sieltä! Midi-midillä! Tää oli kyllä kunnon kestä. Molemmilta pelaajilta on paketin paluu. toinen rupee tekemään rage drivea kilometrin päästä ja toinen vaan odottelee, että koska se tulee päin. Dukista... Itse asiassa nyt on mun mielestä varmaan Mankan vaarallisin kenttä. Tää on kyllä Lolliksenkin tosi hyvä kenttä. Mankka yleensä tykkää täällä pelata mua vastaan ainakin. Ja se osaa tehdä täällä ne oikeat jutut. Ja täällä on, tää on tosi pieni kenttä loppuun, jos nähe. Kyllä. Heitosta löytyy sitä JF. Tosi voi olla, että Stagella on jo väliä vaan sillä kummalla valuus paketit vähemmän, koska nyt näytti aika brutaalilta toi viimeisen loppu. Kyllä. Voi olla spagetista tää peli. Rohkeasti tässä eli naamalle. Lolgaara yrittää saada stringiä läpi, ei onnistu. Neural hoppari, hyvä puni. Vähän mix-upia lisää. Ei mene siellä, mikä looperry! Nyt mennään seinälle. Kyllä. Saadaanko deathfistin? Joo, on deathfistin. Okei, nyt seisotaan. Pelat... Ai ei, neljäs kerta!
ampuni. Aah! Ei saanut iso launchia tohon noin. Mut tosin se on kyllä niin oudosti viffas plussa frameit. Hyvä. Ohoho! Mikä tekki? Kaasuta siihen. Secret! Ah. Sieltä kuitenkin. Onko se UF2? Varmaan, en tiedä. Toi evasive. Se evasive nyrkki. Oh, oh, just frame skyrocket. On se kuitenkin miinus 10, eikö? Ohoho! Counter hitillä deadfistiä siihen. Hyvä jabipressor. Oi! Mitä sidesteppi? Lolgara ei tarvi kyllä kasti boomettia, jos vaan eveidaa kaiken tolla tavalla. HP-t liikkeet hovorangilla. Backlashi. Plussa frameja. Wow, yritti hypätä. Oliko se option select? Ei saa floatkin. String kick. Plussa frameet silti. Oh, sieltä! Sieltä otettiin pelin unsafe jatko. Annetaan mennä, koska tappaa. Miks ei? Oh, miehinen polvi! Ei, en tiedä saako tuohon parempaa string Tuo näytti kompua. Ihan siltä, että Deadfist lähtee laulamaan, mutta Lolgaara vetää kompon, ei saa vietyä seinällä asti. Seinälle. Oh, hyvä breikki. Oh, yritetään nyt kräpäällä puolelta. Oh, mitä tää tapahtuu? Nyt kyllä taas paketit valuu molemmilla. Haloo. Ah, tää on hyvä tekkiniä. Ääni menee. Okei. Okay. Taas heitto. Miks Lolgaara ja varmaan ohi ja eikö yks tapahtuu? Ah, spagetti. Mom spaghetti on his weather. Ah, backswing blow. Deadfist. 50 lämänsä! Oi! Vai krussi, seinälle mennään! Tätä ei mentykään! Oh, P3 ei isossa punissa kuitenkaan saatu. Shoulderi, ei tehdä sen kummempaa punia siihen. Sieltä haetaan vähän hovarangin. Tämä hyvä dunkia, sieltä punitaan! Mankka näyttää, että hänellä on vähemmän spagettia taskussa. Gotcha! Vaikka sitä on kyllä paljon. Sitä on paljon vielä kummallakin. Mut saa nähdä. Mankalla on varmaan niinku tosi hyvä fiilis sen jälkeen, kun voitti Esaa, niin nyt annetaan vaan paukkuun niin. Näitä juttuja. Tää on niinku mukavaa tekkeniä kattoo, kun vaan niinku annetaan palaa. Fuck frames. Let's do Deadfist. Ja sieltä CH. Tuleeko Deadfist loppuun? Kyllä tulee. Juostaan päin. Ei juostukaan. Lähetti hakemaan polve. Backlashin blokkiin. Plussa frame. Nyt jatkuu pressure. Grabby ei breikki. Hyvä oki vaihtoehto. Tätä tapahtuu seuraavaksi. Plussa frame. Hyvä backlashi. Jabi pressure. Floatti. Ei saada. Ponisse. Kyllä. B1-2. Mitä tapahtuu Oki? Oi, ja sieltä nyt downback! 1+2! Ja sieltä olisi kyllä ihan varmasti vielä löytynyt sinistä Deadfistoa. Oh. FF4, ei tullut sentään FF4 Backlash, El Classico. Mikä step hoppari! Deadfistiin suoraan. Mega suorittaa. Punch the ground! Näyttää dominanssia maalle. Tapahtuu tarkoittaa. Ei oo punissa! Joku punissa! Ai siellä! Hypätä! Ja se on siinä! Ja viimeiseen rundiin mennään! Lolgaara pitää saada nyt viimeiseen rundiin, mutta pelipiste. Niin joo. You know what I mean! Grabby ei mene breikkiin. Lolgaara tykkää tosta grabista. Okei, mitä tapahtuu seuraavaksi? Pressure. Molemmilta jabeja. Nyt tutkiskellaan. Sisimpää. Nyt on kyllä. Just Rescue Rocket! Ei, mutta ei saada kuitenkaan sitä launchia. Lolgaara life lead on vähän tällä hetkellä niin suuri, että tässä erässä ehkä voitetaan peliin, mutta ei pidä ikinä ottaa Pave ulos, koska sitä aina nähdään, mitä Deadfistillä saa aikaan. Kyllä, tupa Deadfist on aina mahdollinen. Double Deadfist is the only true combo. Hyvä blokki. Mutta ei saa. Mitä tapahtuu? Ei, meillä pian se on punissa. Kyllä. Kyllä, siinä oli vähän sitä joloa. Okei. Nyt Lolgaaran pitää pystyä pitämään tää yllä. Ja kaikki tietää, kuinka vaikeeta on Paulia vastaan pitää sitä Composeria ja pystyä siihen, ettei tiputa yhtään. Nyt on mankka pahassa paikassa, siellä ollaan hovarangin ja seinän välissä. Hyvä flangin pressure ja Bea, hyvä dukki, mutta ei saanut siitä kuitenkaan mitään irti. Ja perfektillä eteenpäin. Nyt mennään viimeiseen rundiin tätä peliä. Kuitenkin match pointti vielä. Lolgaaran pakko saada sisään. Yksi roundi, yksi sininen pallero, että se on takas pelissä. Siellä annetaan potku. Ja sieltä suoraan hoppari! Nyt mennään kyllä ihan seinälle? Kyllä, koko mennään! Ei saada kuitenkaan Deadfistia. Oi! Ollut saanut isommankin lautsi, mutta toi kelpaa Demomani! Viimeiselle miksapille mennään! Ja se on Dvavi! Aivan hullua pelausta Mankalta kyllä. Mankka oli miehinen ja päätti, että tää loppuu tähän. Ainu Paulipala, joka oikeesti käyttää 50-50, niin kuin sitä pitää käyttää. Toinen seinällä. Where are my 50-50s? Nyt valihe, otatko turpaan vai otatko turpaan? Okei, vaikka tää ei ollut ehkä niin nail-biting-matsi kuin toi viimeinen, mutta oli tää niinku ainakin viihdyttävyydessään vähintään samalla tasolla. Kyllä, siis huhhuh. Tossa kyllä oli hype hetkiä aika paljon. Tänähän seuraavaksi. Ainakin malta odottaa. Tää on niinku